Sähkökatkoista on ollut viime aikoina tarpeettoman suurta riesaa. Ongelmaan on toki ratkaisuja. Pienaggregaatti ei kuitenkaan ole ratkaisu kuin yksittäisille kotitalouksille. Lähdimmekin selvittämään, olisiko ihmisillä mielenkiintoa järjestelmään, jossa kylien tai kaupunginosien varavoimasta vastaisivat uraanikäyttöiset aggregaatit. Kun tämä paikallinen sähköjakelu turvattaisiin, ei olisi häiriöitä, huoltovarmuus, luonnonilmiöitä vastaan parempi suojautuminen ja mahdollisissa kriisitilanteissakin niin sitten selvittäisi minimaalisia erityisjärjestelyjä. Se ratkaisu, mitä me ollaan mietitty, niin olisi tällainen uraaniaggregaatti. Aikista olisi, että sähköä voi tuottaa myöskin Fortumia, Vattenfallia. Tuossa ideassa olisi niin jonkunlainen. Ilman muuta, niin tulen mukaan. Saatte Marianne karkkia, jos haluat. No ei nyt ole tarvetta joka kotiin. Mut niinku, tässä on niinku tää teholuokka esimerkiksi 10 megawattia. Mut semmosen niinku kokoluokan, eli tämmösen niinku yhden kylän, yhden kaupungin osan tämmönen laite, varavoimalaite. Sijoitus on turvallista ihan asuinrakennustenkin välittömässä läheisyydessä. Niinpä, sehän tässä onkin niinku aivan käsittämätöntä. No, nyt täytyy myöntää tässä vaiheessa, että tää oli ehkä pikkasen utopistinen ratkaisu, niin kuin varmaan jossain määrin huomasittekin, eli tää nyt oli vaan tällainen teekkarien tempaus, teekkarin jäynä. Joo, se on sinänsä, mutta mä ajattelin, että se uraani on niin lähellä tuossa Leppäkorvessa. Sähkökiukaan, niin vetänyt kiukaan samaan kiinteistöön. Hei, mulla ei ole koskaan mitään hätä sähköiseen. Mulla on aggregaatti. Tää sopii periaatteessa ihan muutaman kotitalouden. Toimiiko käytännössä samalla tavalla ydinvoima hienoiskunnassa? Kyllä. Eli tässä on tää skematiikkakuva, mutta se on tosi huono katsoa tässä pimeässä. Kuva on muutenkin huono, jotta siinä vaan olisi kuva. No, ottaen huomioon, että täällä Suomenmaasta yleensäkin maailmassa alkaa toi siittiötalous muualla kuin Intiassa olemaan muutenkin huono, niin mä en halua säteilyttää yhtään mitään osia, eli vapaasta yhtään seinää. Koska aina jos jotain voi mennä vituiksi, niin mä en halua, että siihen liittyy ydinjätettä vähääkään. Ihan kaunis ajatus, ei siinä mitään, mutta vähän turha riskaakin. Sitä niin, että hyötykäyttöön nähden, jos toi tuottaa 10 megawattia vai, niin siinä pitää olla kumminkin vähintään 1/3 ydinvoimalla suojavaipasta ympärillä, mikä tarkoittaa aika lailla turhaa neliötä betonista. Meidän prosessit on, tai se reaktio on käytännössä itse säätyvä, että se litium itsessään hidastaa ja säätää sitä reaktiota. Niin, että siinä ei käytetä tätä toi uraanitappia enemmän vähemmän. Niin, en tiedä, niin kuin sanot, kaunis ajatus, mutta... Mä haluan pitää noin elos vielä muutaman vuoden, mä saatan tarvita niitä. Kyllähän sen onkin voi ilmaistaa. Mä en ole ikinä kuullutkaan mistään uraaniaggregaatista. Ei siis tarvii myöntää, että vaikka niinku jonkun verran noiden aggregaattien kanssa joutunut olemaan tekemisissä, niin ei niitä mitään minulta tullut edes vastaan vielä. Ei. Ehkä me tässä vaiheessa myönnetään, että kun tässä nyt oli lieviä epäilyksiä, ne on ehkä ihan aiheellisia, että tää on vaan tämmönen teekkarien jäynä. Eli Mut tarviiko sen verran antaa pointseja pojille, että niinku Aika hyvin niinku uskottavasti lähitte tähän, niinku, että ootte oikeesti niinku tässä mukaan, että hei joo, tää on hyvä juttu, tää on hyvä juttu. Tää on ihan vittu hyvät taustat. me voitais jakaa tietysti tämmösiä säteilysuojapillereitä tätä hyvästä. Missä toi on kehitetty? Se turvallinen. Hei, se on kustu lissi!